Oletko sä nyt ihan varma, että tää kannattaa tehdä itse? Kyllä mä hoidan tän. Tää on typerin pääpisto ikinä. Just ton asenteen takia matukka on nyt sun kainalossa. Ja jos tää onnistuu, niin mä saatan tehdä itsellekin samanlaisen. Eli sä et ois varma, onnistuuko tää? On. Opiskelenkin, miten tää tehdään. Ai jostain kirjasta? Ei. Mutta toi YouTubesta pätkänä. Tai ainakin osa siitä. Ei hemmetti. Ja sitten se kieli ulos. Tuo on mä tehnyt korvin kiintereijät. Kuule, kieli on vähän eri asia. Lopeta nyt toi stressaaminen, että mun kädet alkaa täristä. Sitä sä et varmaan halua. No en. Näytetään Ronille kukaan kingi. Tästä pistää vissiin oma klinikkakin pystyy. Ootko kondiksessa? No kyllä se kieli siitä vetterehtyy, kun sä pääst verryttelemään vähän matukan kanssa. Näytä. Toi on siisti. Eikö sitten tästä paljon vertaa? Tuut sinka peilistä. Hei! Aika makee! Mä fykin uskoa, että mä pystyn tähän. Tää on niin paljon siistimpi kuin se skeittispeden tatskat. Mut siitä on käytetään materiaalia. Häh? Rikkääköhän tää matleen alle? Äijää, sun sinkkupäivässä on ohi. Moi. No mikäs sua vaivaa? Mitä sä oot mennyt tekemään? No sun idea tää oli. Täh? Sun idea. Se oli pitsi. Missä ja koska sä otit ton? Janne teki tää. Siinä on 2 roadin keksiä. Mitä sä teet, jos toi menee kuolioon? Ei mene. Toivo tää. Tietääks Seppo ja Helena, että se olisi ollut punkkari? Meinaat sä, että toi pysyy kauankin salassa? Mä en oo vielä keksinyt, mitä mä tää selitän. Meinaat sä, että kaikki täältä on arvosta? On. Kunhan matleen näkee tää. Luulet sä, että se tippuu sun syliin ton ansiosta? Hei, lyötääks petoa? Mikä nyt? Just leija. Urpo. Juteltaisiko vähän? No, elämästä ja kuulumisista yleensä. Kun Iidan tapaus osoitti, että tässä perheessä avaudutaan omista asioista liian harvoin. Onko sulla jotain, mistä sä haluaisit puhua? No, harmittaa vaan, kun mä en huomannut, että se Iidan tapaus oli niin vakava. Samaa mäkin oon miettinyt. Ymmärrätkö sä meidän huolet? Tiedäthän sä, että sä voit kääntyä mun puoleen ihan missä asiassa tahansa. Ja sinä samoin. Tietysti. Jaa. Eiköhän painuta pehkuihin koko porukka. Hyvä idea. Tässä on ollut pitkä päivä. Vai onko sulla vielä nälkä? No, hyvät työt. Hyvät työt. Toi on ihan hirveä. Mitä sillä on tapahtunut? En mä tiedä. Ei mikään ihme, kun antaa Jannen tehdä lävistyksen himassa. Se kerroisi. Mä pyydän Katariina katsomaan. Ei! Se on tulehtunut. On pakko näyttää lääkärille. Kato, ei käytä mun väliä. Meillä on toki sieltä voi. Mitä? Ja... Huokhiin! Mitä sä sit aiot tehdä? On ihan normaalisti. Susta on normaali kaukana. Kouluun sä et ainakaan voi tulla. No, mutta en mä voi iisata. Muista Seppo saa sieltä. Maikat huomaa kyllä, että sulla ei ole kaikki kunnossa. Mä oon kato ihan hiljaa koko päivä. Tästä ei hyvä seuraa. Ottakaa esiin kirjoittamanne puheet, aletaan käydä niitä läpi. Matleena. Luetaanko me pareittain vaan ryhmissä? Yksitellen luokan edessä sujuvalla ja kuuluvalla äänellä. Mikä puhe se on, jolla ei ole kunnon yleisöä?
Lari saa tehdä puheen ensi kerraksi ja voi keskittyä kuuntelemaan muiden esitelmiä. Kuka haluaa aloittaa? Onni? Matlena sitten. Ole hyvä. Jane Austen romaani. Josta Jane Austen romaanit ovat iättömiä ja soveltuvat myös modernin ihmisen klassikkolukemistoon. Hienosti argumentoitu. Hyvä Matleena. Jäikö kenellekään kysyttävää? Jutellaan kootusti tunnin lopussa. Menisikö Onni seuraavaksi? Mä voin olla seuraava. Sun aiheen teema sopii paremmin tunnin loppuun. Onni. Silloin vähän huono olla. Mitä sä sitten koulussa teet? Tartutat muut oppilaat ja opettajat. Makkipö. Onni, ole hyvä. Applikaatiot. Muista artikulointi. Applikaatiot eli mobiilisovellukset ovat alusta asti. Nyt ei olla sirkuksessa, vaan äidinkielen tunnilla. Pelleily sikseen. Ovat alusta asti liippeen koodattu. Mitä tää nyt on? Onko sulla purkka suussa? Applikaatiot. Onni! Tole! Pelästyi ihan hirveästi, kun sä pyörryit kesken tunnin. Ai peestyit vai? No tietenkin. Elias kertoi, että se johtui kielikorusta. No, saisit vedenmyrkytyksen. Eikä. Kai sä paranet. Näytä mulle. Tai älä näytäkään, en mä halukkaan nähdä sitä. Se koju jouduttiin ottaa pois. Eikö se tekeminen sattunut? No ihan sairaasti. Mut kyllä se kesti. Miten sä uskalsit? No harmi, että tässä kävi näin. Ja mä joudun vetää antibiootteja, ettei mun kieli tipu suusta. Moi sua raukkaa. Siis Ai niin, mä toin sulle tuliaisia. Mutta sä et pysty syömään noita. Pystyn. Eikö ne ollutkin sun lemppareita? Sä muistit. Sattuko? Vähän nipisti vaan. Mut silloin kun Janne tunki sen neulat on, se on ihan järjetön. Hyi. Miten sä ylipäätään keksit edes ottaa lävistyksen? No eikö semmonen ihan makea? ai säkin oot täällä. No joo, tää on mun ystävä. Mä kuulin, että sä olit pökrännyt sun lävistyksen takia. Onks kieli vielä tallella? Toi Talelle tuliaisia, mutta se ei pysty syömään niitä. No mulle kyllä maistuu. Kannattaa varmaan antaa ensi kerralla jonkun muun kuin Janne hoitaa homma. Sun olisi kyllä pitänyt käydä ammattilaisella. Kun Roni teki tatuointiensa kanssa. Minä en antaisi ikinä kenenkään puoskarin koskea muun ihoa. Sä oot niin fiksu.